Markku, pääsit vähän testailemaan Jaguar I-Pacea. Mitäs mieltä oli? I-Pace on vuoden auto, niin oli todella sekin. Mun mielestä sähköautot, kun tulee noin hienona ja kaikki, että onhan se ainoa vaan, että se reintsihän ei ole ihan hirveä, tai se, tossahan se on jo hyvä 4,500 kilometriä, mutta kyllähän sähköautot on huimia menemään. Kuinka paljon itse olet ajanut sähköautolla? En ole paljon. En ole mikään hirveä sähköautofäni sillä lailla, että näiden kanssa mennään, mutta se on tulevaisuutta. Sen perusteella, mitä olet ajanut sähköautoja, niin miltä tuntui Jaguar I-Pace? Hieno. Lähtee kun nappi otsasta, vai miten sanotaan, mutta hei, mennään. Kyllä lähtee täälläkin. Ja pieni pätkä, kun sulla on niin kuin tässäkin, kun on lunta jäätä, niin on asfaltti, kun sä avaat hanan, niin se on roket. Se, mikä siinä oli myös Jaguarin hieno oivallus, oli ilmajousitus. Sen mä tunsin heti, kun mä lähdin tosta noin. Että mä oon ilmajousitusmies. Et mä tykkään, että kun ollaan liukkailla ja nämä, niin ilmajousitus on tollaiseen autoon täydellinen. Ja se toimi todella hienosti. Ajaako Markku Alén jonain päivänä sähköautolla? Kosi. Siinä ja siinä. En osaa sanoa, mutta en ainakaan vielä sillä lailla, että on ehdottomasti sähköautoja pitää kehittää ja kaikki, mutta se on mulle vielä niin kuin sanotaan vähän kaukana.